No niin, arvoisat valtuutetut, kokous avataan ja toivotetaan tervetulleeksi paitsi valtuutetut, niin myöskin kangaslampilaiset ja kokousta seuraavat. Täällä oli heti suuri ongelma, kun lähdettiin Alströmin kadulta, että mistä löytyy nuija. Täällä ihan oikein todettiin, että yksi täällä on valmiina, mutta tarvitaan toinenkin nuija. Ja täältä onneksi Kangaslammin kirkkovaltuuston puheenjohtaja nuija vuodelta 2004 pelasti tämän kokouksen aloituksen. Todetaan läsnäolijat. Arnia. Paikalla. Alanen. Olen. Rönnlund. Olen. Hartikainen Herranen. Paikalla. Hehtman. Paikalla. Hentunen. Olen. Usu. Olen. Tynninen. Olen. Jumppainen. Olen. Juvonen. Paikalla. Kaunisto. Paikalla. Keto. Paikalla. Kujanpää. Olen. Puronen. Olen. Kuvaja. Olen. Laitinen. Olen. Lambert. Ja. Markkanen. Paikalla. Olli. Paikalla. Paananen. Paikalla. Puumalainen. Kyllä olen. Rajamäki. Olen. Rantanen. Paikalla. Rundeli. Paikalla. Ruuskanen. Paikalla. Saastamoinen. Paikalla. Savolainen. Olen. Selkomaa. Paikalla. Semi. Paikalla. Soininen. Paikalla. Suhonen. Paikalla. Tanninen. Paikalla. Tenhonen. Paikalla. Tuovinen. Ja vain. Tyrväinen. Paikalla. Sitten on nämä varajäsenet, mitkä on kutsuttu poissa olleiden tilalle. Aro. Paikalla. Immonen. Paikalla. Martikainen. On. Pesonen. Paikalla. Pärnänen. Paikalla. Rikalainen. Paikalla. Ursiin. Paikalla. Ja Voutilainen. Paikalla. Niin todetaan äsken paikalla todetut, mutta ensin eräiden osalta muuta aikalailla ratkaisevaa, että hyväksytäänkö esteilmoitukset. Mm-hmm. Esteilmoituksen ovat jättäneet valtuutetut Raimo Koikkalainen, Marketta Tolvanen, Risto Eklund, Olli Koponen, Juha Koivula, Markku Ruuström, Paula Pulliainen, Eeva Piitulainen. Esteilmoitukset hyväksytty. Ja äsken todetulla tavalla valtuutettujen lukumäärään ja myöskin valtuuston kokouksen kutsumistapaan nähden kokous todetaan lailliseksi koolle kutsutuksi ja päätösvaltaiseksi ensimmäisen kerran Kangaslammilla. Pöytäkirjan tarkastajiksi tähän kokoukseen esitetään vuorossa valtuutetut Kaunisto ja Kujanpää, voitaneen yksimielisesti valittu.